Moikka! Olen Marko Mäkelä Rekapaine-Exanssilta ja toimin tuotepäällikkönä tässä yrityksessä. Tässä löytyy viimeiset metrit PVC-vaippasta HXCMK:ta, 20 kV keskiäänetekaapelimme, tuttu valinta vuosien ajan kiinteistöasennuksessa. HXCMK-ulkovaippa sisältää kuitenkin PVC:tä ja jatkossa sen korvaa halogeeniton tuotteemme HXCMK HFT, joka vastaa entistä paremmin paloturvallisuuden ja kestävän rakentamuksen vaatimuksia. Tämä on meille iso hetki. Perinteinen HXCMK 20 kV on ollut osa valikoimaa jo pitkään. Luotettava, monikäyttöinen ja testattu lukuisissa eri kohteissa. Erityisesti kojeistoissa, muuntamoissa ja sähköasemilla. Mutta maailma muuttuu. Turvallisuusvaatimukset kiristyy, kestävyys rakennusalalla korostuu. Siksi me rekakaapelina poistamme kaikki PVC-muodoilla sisältävät kaapelit valikoimista vuoteen 2027 loppuun mennessä ja siirrymme halogeenittomiin kaapeleihin. Uusi halogeeniton korvaaja HXCMK HFT on teknisesti vahva keskiäänitekaapeli, mutta ennen kaikkea se tuo lisää turvaa käyttäjille, asentajille. Palon sattuessa ei muodostu korroosiota aiheuttavia kaasuja, eikä sankkaa mustaa savua ja nokea, mikä on sähkökojastajan kannalta aivan olennainen seikka. HXCMK HFT CP-luokka on TCA S2 T2 A2, selkeä parannus aiempaa ECA-luokkaa. Yksi aikakausi päättyy ja uusi alkaa.